Kuunkuiskajat-duosta Susan Aho. Kyseessä on uusi kokoonpano, muutaman kuukauden koossa ollut. Mistä saitte idean bändin perustamiseen? No se onkin ihan hauska tarina. Mä oon itse tehnyt vuosia jo niinku yksinään soolona erilaisissa firmoissa ja kissaristeissä ja synttäreillä ja kaikissa tapahtumissa niin soolokeikkaa. Ja Johanna sitten tuossa jossain vaiheessa jutteli, että olisi nasta tehdä yhdessäkin, kun muutenkin liikutaan paljon kimpassa. Niin sitten molemmille myöskin oli tämä iskelmämaailma. Vanhat 60-50-60-luvun iskelmät, niin kuin dikkailtiin niistä kovasti. Ja sitten se lähti tämmöinen, aika huvittava tarina. Akatemialta tuli maili, että haluttaisiin tuonne Saksaan pienimuotoinen kiertue, mikä soittaisi nimenomaan suomalaisia tangoja ja iskelmiä. Ja niin kuin Max Trio duo olisi aika kiva. Sitten me oltiin siellä, että vitsiä, että tästä nyt ollaan puhuttu ja tälleen niin kuin ajateltu, että voisi olla ihan nasta juttuja. Hittoa, että lähetetään sinne mailia, niin katsotaan, että ei vielä kyllä duo olisi olemassa, mutta puhuttu ollaan. Ja sitten se lähti siitä ja me saatiin sitten Saksan kiertoa ilman ennen oikeastaan duo oli sinänsä edes olemassa. Ja se oli hirveän hyvä potku meille ja ruvettiin heti niinku treenaamaan ja meillä oli hirveä into pinkeenä treenattiin ja molemmilla into päällä. Niin se lähti oikeastaan tommosesta, että siitä oltiin puhuttu pitkään, mutta sitten tommonen konkreettinen kiertue tuli, niin sitten lähti treenaus. Et ekaksi tilattiin kiertoja ja sitten perustettiin bändi vai? Se siinä vähän huvittaa, että siinä voi puhua jo myynnistä. Loistavaa. Niin, te olette molemmat ehkä isommista yhteyksistä Värttinästä tuttuja, mutta miten kuvailisitte Kuunkuiskaajat duon musiikkia? No Kuunkuiskaajat on kyllä, voi sanoa, että on ihan erilaista kyllä kuin Värttinä, mutta hyvin suomalaista. Että tosiaan siinä on paljon Timo Kiiskisen lauluja ja sanotuksia ja mun jotain melodioita. Sitten tosiaan, että tilanteesta riippuen me ollaan treenattu paljon myös tämmöisiä vanhoja iskelmiä, semmoisia, kun iskelmä oli vielä hienoa, niin sen ajan iskelmiä.